Joo. Tarpeeksi pitkän näköinen, kun vetkuttelee tämän homman kanssa, niin ehtii jo tulla talvi. Ja tuolla ulkona on jo tällä hetkellä miinus 15 astetta lämmintä. Tarkenee. No onneksi täällä autotallissa nyt on aika tavalla lämmintä, mutta. Hei, vihdoin ja viimein olisi tarkoitus nyt tätä Nissan Leafin näitä vikavaloja ruveta selvittämään. Nyt on siis vikavalojahti tässä käynnissä, eli ruvetaan nyt tutkailemaan, että löytyisikö tästä jotain järkevää yksinkertaista syytä, miksi tuolla mittaristossa palaa vikavalot. Taisin vitsailla jonkun videon lopussa, että teippaan semmoset sähköteipin palat tuonne mittaristoon, että antaa palaa ihan rauhassa, koska tämä auto toimii ihan just niin kuin pitää, tai siis se toimii niin kuin tarpeeksi hyvin. Ja vaikka sillä vikavaloja palaakin, niin tuntuu tosiaankin pelaavan ihan just niin kuin pitääkin, ja ei tässä ole niin kuin mitään sen kummoisemmin ongelmaa ollut. Liikkuu paikassa toiseen, latautuu laturilta niin hyvin kuin tämmönen Nissan Leaf nyt voi latautua yleensäkin ottaen. Mutta kyllähän se tietysti pikkasen vähän ärsyttää, kun ne vikavalot siellä palaa, ja tietysti nyt kun tässä jo vaihdettiin talvirenkaat alle, niin kurkin vähän noita rengaspaineantureitakin, että onko ne kunnossa. Kyllä ne näytti ihan kunnossa olevan, mutta siellä mittarista satoinkin vilkuttaa semmoinen rengaspaineanturin valo, vai mikä se nyt oikein onkaan se hieno nimi. Mutta hei, niin, ja niin kuin tuossa äsken kehuutta, on 500 astetta pakkasta ja tuolla pihalla lämmintä. Et ja täällä autotallissa taisi olla, olikohan joku 500 astetta pakkasta, niin tälleen kun pistää tätä Leafin ovet auki, ja no nyt on kuskin ovi kiinni ihan sen takia, kun se piipittää muuten koko ajan, mutta ikkuna on auki tuolla, niin kuin taitaa näkyäkin, niin, se on nyt tuossa pari tuntia pöhissyt, ja nyt täällä on 8 astetta lämmintä täällä autotallissa. Että jos ei muuta, niin kyllä tämmöinen sähköauto käy varsin hyvin autotallin lämmitykseen, että täällä pystyy sitten jotain fiksusti tekemään. Mutta hei, tosiaankin nyt tämän videon aihe. Ruvetaanhan nyt tutkimaan, löytyisikö tälle joku ihan järkevä selitys. Mulla on toiveessa, että tää on joku ihan pikkujuttu, millä tää auto saatais nyt sitten ihan niinku täyteen iskuun niin sanotusti. Ja nyt kun on talvi, niin olisi ihan kiva saada tuo etähallinta myös toiminta, että voisi sitten kännykällä hallinnoida tätä esimerkiksi niinku latauksia ja esilämmityksiä ja sun muuta. Mutta joo, tässä tämä video aihe. Ruvetaan tutkimaan ja tervetuloa taas mukaan. Joo, hypätäänhän tänne sisälle. Että itse asiassa ihan tämmönen muuten mielenkiintoinen juttu. Olin tuolla taas yhtä autoa hakemassa ja se oli tämmönen samankorinen Nissan Leaf, ja sitten kun siinä aukasi tämän oven, niin siinä sitten syttyi tuonne mittariston valo. No tässä nyt ei kyllä syty. Ja tietysti se toinen juttu, mikä tuolla on kojetaululla, noi valot mitä on, niin nämähän on siis latausvaloja. Niin niissäkin pitäisi sitten palaa jotain valoja. Ja sitten kun tähän pistää tuon virran päälle, niin sitten pitäisi myös ne syttyä palaamaan. Ja niistähän siis pystyy näistä latausvaloista sillä tavalla päättelemään, että mikä on tuon akun varaustaso. Eli yksi valo palaa, kun on 33%, kaksi valoa palaa, kun on 66%. Ja sitten kun kolme valoa palaa, niin sitten akku on täynnä. Ja niissä muistaakseni, tämä nyt tulee nyt ulkomuistista, sen verran pitkä aika on jo siitä, kun nämä nyt oli uusia ja oli koeajossa, niin ne taisi silleen jotenkin vilkkua tai välkkyä, tai jotenkin niin kuin jonossa juosta, kun on sitten tuo ajastettu lataus käynnissä. Ja sitten taisi olla, nyt tulee taas niin kuin ulkomuistista, jos 12 voltin akkua ladataan, siis tätä, mikä on täällä, tuo, niin jos sitä sitten ladataan, niin sillekin muistaakseni oli joku oma merkkivalo tässä rivistössä, tai sitten jos ajoakkua ladataan, siis mikä on tuolla auton pohjassa, niin siis sitä niin kuin lämmitetään. Siinä on muistaakseni joku 300 wattin lämmitin, ei siis mikään kovin kummanen teholtaan, mutta se estää lähinnä sitä, että toi akku ei pääse jäätymään. Ja kun tää on Puolan tuontimalli, niin tässähän ei ole ratin lämmitystä eikä penkin lämmitystä. Tässä on tarkoitus nyt semmoinen projektunti tehdä, että tähän laitan penkin lämmittimet. Sen kanssa pystyn elämään, että ratin lämmitystä ei ole, mutta olisi kyllä kiva juttu, kun saisi nuo penkin lämmittimet tähän autoon. Kylmä penkki on aika innoittamainen näin talvella. Niin senkin takia nyt tuli motivaatiota vihdoin ja viimein ruveta sitten selvittämään ja tutkimaan tätä, että mikä tätä nyt vaivaa.
että saa nyt sitten noille penkin lämmittimelle vedettyä virran. Täällähän on sulakerasioita siis ihan aika monta. Pistetään vähän lisävaloa. Tuossa on yksi, tuolla on yksi. Sitten täällä toisella puolella on kanssa, tuossa on yksi. Tuolla on näköjään kanssa joku. Tuo taitaa olla ABS-pumppu, mikä tuolla on. Ja niin, ja onhan tuossa akun kyljessäkin vieressä sitten kanssa yksi. Sulla aika rasia meinaa. Mutta joo, täällä sitten täällä, mitä nyt taisin joskus vähän näyttääkin, niin täällähän on kans sitten yksi sulakerasia. Niin tarkoitus olisi nyt käydä nuo sulakkeet ensinnäkin läpi. Ei ole kinostellut hirveästi tutkia näköjään, mutta nyt ruvetaan nyt sitten selvittämään tätä. Ja otetaan nyt vanhan muisteluna tässä, että mikä on lähtötilanne. Virta napistaa virta päälle ja eiköhän siihen kohta jotain hienoa ilmestä. Siitä rupeaa vilkuttamaan tuo rengaspaine antureitten valoja. Siellä palaa se tuttu ja turvallinen keltainen auto huutomerkin kanssa. Mut joo, tämmönen tapaus, niin Niin, ei mitään. Ruvetaan vähän tutkimaan. Käydään nyt sulakkeita yksi kerrallaan läpi. Lähdetään nyt siitä yksinkertaisemmasta asiasta liikenteeseen, että jos sieltä olisikin vaikka joku sulake vaan palannut. Jeps, ja nyt on sitten odotettu 5 minuuttia, että auto on sammunut, mennyt unilleen ihan kokonaan. Ja nyt on tarkoitus ottaa se 12 voltin akku irti. 5 minuuttia siis kannattaa odotella, jos tämmönen liifi nyt sattuu olemaan ja tarvitaan 12 voltin akku ottaa irti. Että auto menee tosiaankin sammuksiin. Katsotaan minkälainen määrä vikakoodeja tai minkälaisia vikavaloja siellä nyt sitten on, kun otetaan tämä miinusnapa irti. Mutta se, miksi otan tämän miinusnamaan irti, kun on tarkoitus tutkia tuolta matkustaman puolelta sitten tämän auton näitä sähköjä liittyen niiden penkin lämmittimien asentamiseen, niin sen takia nyt sitten otan tämän irti. Ja se, mitä varten tämmössä autossa nyt sitten on 12 voltin akku noin yleensäkään ottaen, vaikka tuolla auton pohjassa nyt on se 400 voltin akku lainausmerkissä, eihän se ole ihan 400 volttia, se on niinku plus miinus nolla jotain 400 volttia johonkin suuntaan, mutta puhutaan siis 400 voltin autosta, sähköautosta, niin tämä 12 voltin akku on sitä varten, että esimerkiksi tämä 12 voltin akun virralla sitten avataan se kontaktori, tai siis vedetään se kontaktori kiinni sieltä, että lähtee sitten toi ajovirta käyntiin. Siitä kuuluu semmoinen naksahus, kun laitat tuon ajoasennon päälle siitä virtanapista, niin sieltä kuuluu semmoinen klonkse. Ja sama juttu sitten, kun sammutat tämä auto, niin sieltä kuuluu semmoinen lonkse. Se on sen kontaktori ääni. Ja joo, siis vaikka tämä nyt on sähköauto, niin tässä on ihan samalla tavalla 12 voltin virtajärjestelmä kuin tavallisessakin polttomoottoriautossa. Eli jos toi 12 voltin akku kyykkää, niin se ei ole hyvä asia ja ei sitten toimi mikään muukaan. Siis esimerkiksi nuo tuulisen pyyhkimet ja kaikki ajovalot ja radiot ja sun muut, niin ne toimii 12 voltin järjestelmällä. Että sen takia täällä on nyt sitten tämmönen 12 voltin akku. Hei joo, täällä on vaikka millä tavalla näitä sulakarasioita. Toivottavasti en nyt sitten säree mitään klipsiä, kun näitä auon täältä. Kylmä ja pakkana ja muovi, ne ei yleensä oikein hyvää merkkaa. Onpas se nyt tiukossa, mitenhän tää nyt lähtee yleensä kattaen auki. Dödi. Ja tämmönenhän täältä nyt sitten paljastuu. Katsotaan yhdessä. Siellä on sulakkeita. Ruvetaan tutkimaan ja mittaamaan, onko siellä jotain palannutta sulaketta. Tämä sulakkeiden mittaaminen nyt ei silleen niin kuin mitään rakettitiedettä on. Mulla on tämmöinen yleismittari. Sitten siellä on tommonen ohmipuoli. Ja sitten kun siinä on virtapiiri, niin tämä piippaa. Tämä ei ole tämän kummasempi. Ja jos sulake ei piippaa, niin se sulake on palanut. Ja pitää nyt käydä nämä kaikki täällä läpi ja sitten mennään viimeisen sitten tuonne matkustamaan niitä sulakkeita tutkimaan. Siellä itse asiassa tulikin kommentteja,
että siellä olisi yksi sulake mahdollisesti, aika hyvä potentiaalinen, mutta... Tämän näköisiä on nämä sulakkeet. Aika pienen näköisiä. Nyt näkyy. Tämä sitten mitataan tällä yleismittarilla, että kun sieltä kuuluu ääni. Noin. Kun sieltä kuuluu ääni, niin se on ehjä. Ja sitten jos ei tuommoista yleismittaria nyt satu olemaan, niin siinä sulakkeen keskellä on tuommoinen lanka tuossa. Että jos se nyt on palannut, niin silloin on sulake palannut. Mut joo, tässä vähän näitä käyn läpi täällä ja. Aika jännästi on muuten nämä sulakkeet vähän sikin sokin tuolla, että onkohan se nyt ihan normaali, että ne on ihan näin sikin sokin täällä. Että ei ole siis noi numerot yksin puolin, tai siis että no numerot on niinku kaikki sitten samalla tavalla luettavissa niinku järkevästi, että ei ole ylös alasin nuo numerot. Mutta joo, tämmönen. Ja sitten ei muuta kuin seuraavaa sulakette tuolta ja piippaa ne yksi kerrallaan tuosta läpi. En nyt rupea sitä varmaan teidän näyttämään yksi kerrallaan, mutta se on tässä nyt sitten niinku ajatuksena. Jodii, ja täältä ei nyt sitten löytynyt palaa näitä sulakkeita. Ja tässä on sitten vähän tekstiä. Tämä mikäkin sitten tarkoittaa front wiper, eli etutuulisen pyyhkiät 30 amperin sulake. Front fog lamp, eli etusumuvalo 15 amperia. Mutta joo, tämä oli niin sanotusti tyhjä arpa. Täältä ei löytynyt savuavaa asetta niin sanotusti. Täällä oli kaikki ehjänä. Laitetaan klipsit kiinni. Niin ei sitten pääse kostotta sinne. Mistähän tämä aukeaa? Pitäisikö sinne tuonne työntää jotakin, niin aukee sitten. Noin. Semmonen näkymä on sitten siellä ja tämmöstä on sitten täällä pohjassa. Elikkä Motor Fun, olisikohan tää flekti sitten, mikä täällä on. Itse täällä on muuten kaksi flektiä. Enpä tästä ajanut, että täällä on kaksi. Niin, ja vaikka tää nyt sähköauto on, niin kuin näkyy tässä, niin tässä on tämmönen jäähdytysnestepönttö. Niin se jäähdytysneste kierrättää täällä sähkömoottorissa, eli sillä jäähdytetään sitä sähkömoottoria. Ja nyt jos olisi semmoinen ilmapumpullinen liifi, niin olisi sitten tosiaankin näitä putkia sitten enemmän täällä, eli se ilmapumpulle olisi sitten omat putket. Mutta niin, kummalta kun se saattaa äkkiseltään kuulostaa, niin sähkömoottorikin tarvitsee sitten jäähdytystä. Näin on tilanne. Hei, mut mitä tähän nämä vielä? Täällä kaikki hyvin. Charge port opener. Eli näköjään täällä on sitten tuon latausportin avaus. Rele sitten myös, eli siis tuo. En nyt noita releitä rupea aukomaan. Naks. Sinne takaisin. Sitten seuraava. Täällä on komeasti lisää sulakkeita. Mitä tahan nämä kanssa? Ja täällä kaikki hyvin. Siinä on sitten taulukko, jos joku haluaa tietää ja katsoa, että mitä nuo sulakkeet sitten oli. Siinä on näköjään töötin, rele, tuo musta mötkylä näköjään. Täällä siis kaikki hyvin. Naks. No kylläpäs nyt oli tiukassa sitten tämän luukun auki saaminen. Ja nyt on kyllä pakko sanoa, että aika huonoa designia tämä on, kun eihän tätä saa etes täältä näkyville. Mitenkä tää täältä ulos tulee? Jaa, siellä on pari eri lehtiä. No, tulipahan nyt sitten aukastua. Ei ole sulakkeita siellä. Ja. Yritetään nyt sitten sovitella se sinne jotenkin takaisin. On kyllä paikan keksineet kyllä. Nissanin insinöörit tälle. Noin. Sitten olisi tämä ilmeisesti viimeinen sulakerasia täällä moottoritilan puolella. Noin. Siellä on näköjään releitä sitten. Kanssa ja sitten olisi vähän sulakkeita kans muutama. Mut joo, hei, mitä tähän näki vielä? Ja täällä myös kaikki hyvin. Ei palanneta sulakkeita.
Tämä nyt alkaa näyttämään, onko se nyt hyvä vai huono asia, kun ei sitten palaa näitä sulakkeita löydy. Ainakaan täältä moottoritilan puolelta. Kai sitä nyt voi sanoa, että moottoritilan puolelta, kun tämmöinen sähkömoottorihan täällä nyt kuitenkin on. Jätin tuohon lattialle nyt tarkoituksella tuon yhden kytkimen, mikä siis puuttuu tuosta. Tämä on tämmöinen, millä saadaan auton merkkiäänet pois, eli kun tämä liikkuu hiljaa, niin tällä saa ne pois. Itse asiassa tämän löysin silloin heti, kun tämän auton kävin hakemassa. Tämä oli tällä lattialla, mutta nämä kilkket oli siis tuolla kojettelun sisällä. Ja semmoinen juttu, nyt kun otin tämän kojettelun alaosan irti alas, niin sieltä löytyi semmoinen yksinäinen punainen johto, ja kun mittasin sen, niin siihen tulee jatkuva 12 voltin virta. Ja vähän näyttää siltä, että se punainen johto niin menee tuonne auton pääjohtosarjaan. Semmoinen aika paksun näköinen kaapeli se on. Tulee nyt vaan mieleen, että onkohan sen perässä ollut sitten niitä taksamittareita tai taksimittareita tai jotain muuta tämmöisiä näin. Koska täällähän on nyt siis tämmöistä myös, että jotain on täällä käyty ja mennyt sitten kanssa samalla rikki. Kyllähän tässä nyt siis semmoisia merkkejä on, että tosiaankin vähän ylimääräisiä kytkentöjä täällä on. Ja ehkä siihen liittyen tutkitaanhan nyt sitten nämäkin, nämä viimeiset sulakkeet täällä. Ja itse asiassa joku taas muuten kommentissa vähän tuumatakin, että olikohan se nyt tuo, sulake 11. Niin se kannattaisi nyt sitten tsekata. Ja se on sitten niinku tämä. Niin se kannattaisi nyt sitten tarkistaa, ettei se ole palannut. Ja sen verran nyt sitten tuossa vähän googletteli ja netistä katteli itsekin, niin se sitten liittyy myös noihin kojettelun päällä oleviin valoihin. No niin, nyt olisi sitten se yksi semmoinen valistunut arvaus sulake, että olisiko se pala. Jaaha. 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 Ei sano mitään. Ja. Tältä näyttää palannut sulake. Ei helikkari, onko tää nyt sitten niinku ollut? Tästä koko ajan tää koko hommat. Yksi palannut sulake. Ei helikkari. No, ei mitään. Siis toisaalta hyvä asia, että löytyi tämmönen savuava ase niin sanotusti, mutta ei mitään, pitää yrittää käydä etsimässä tuommoinen ehjä sulake. A few moments later. No niin, nyt on sitten ehjä sulake tähän käyty hakemassa. Ei maksanut paljon, 3,5 euroa Motonetistä, semmoinen sarja. Nyt siellä on sitten niinku ehjä ja pistetään tämä nyt tämä palannus sitten ihan muistoksi tuohon. Ja sitten tämän kytkimähän voisi tässä nyt sitten samalla yrittää niputtaa kasaan. Olisikohan se niin kuin näin? Varmaankin on. Pikkasen on haastettava yhdellä kädellä tätä kasata. Semmon. Sehän niin kuin kasautuu ihan. Tyli! Ja tästähän tuli ihan kuin uusi. Ei ollut etes mitään näitä haittoja tai miksikä näitä nyt sanotaan kiinnikkeitä hajalla täällä. Ja tuntumakin ihan vaikuttaisi olevan kohdillaan. Niin. Siihenhän se pitäisi sitten mennä. No. Tiukka on sovitus. En tiedä näkyykö se täältä nyt, mutta tosi sinkillä on kyllä tuo johto, mikä tulee sinne liittimen taakse. Ei ihme oo, että on purkkaantunut tuo liitin hajalla. Se olisi vähän niin kuin totuuden hetki nyt. Voi helkkarissa oikeasti oli tuo yksi sulake, mikä nyt sitten oli tämän koko sirkuksen takana. Niin. Aikamoista, mutta No, tämmöistähän tää tietysti välillä tää autojen kanssa harrastaminen on, vaikka nyt onkin tämmönen ihan kohtuutuore auto. Noin, 12 voltin akku on sitten takaisin kiinni, eikä sitten ruvunut edes savu nousemaan mistään, että kaikki sen puolesta kunnossa. Ja siitä sitten konepelti kiinni. Ja katsotaanhan nyt, kun aukostaan tää ovi, niin herääkö se tuo mittaristo eloon. Joo. Sinnehän tulee ihan elo.
ei ole ikinä tullut eloa nimittäin pelkällä oven avauksella. Ja nythän siellä on sitten eloa. Ja katsotaanhan nyt sitten minkälainen näkymä siellä on, kun pistetään virta päälle. Minkälainen joulukuusi täällä nyt sitten oikein on näkyvissä. Ja vanha ystävämme on näköjään palannut sitten, kun oli tuo 12 voltin akku irti. Sieltähän se tuli taas näköjään. Service EV-systeemi. Ei olekaan näkynyt aikoja. Sillä lailla. A few minutes later. Joo, siellä näyttäisi palava edelleenkin toi pikavalo. Mutta nyt ei kyllä näköjään service EV:tä palaa täällä. Kello on näköjään resetoitunut. Katsotaan, onko tuolla jotain. Ei. Hei, nyt pitää muuten kokeilla semmonen juttu. Mennään asetuksiin. Menu. Tire pressure unit, eli ilmanpaineyksikkö. Bar. Laitetaanhan se tohon. Sitten katkaistaan virrat tästä autosta. Tää ei nimittäin muistanut näitä. Ja hei, nyt palaa muuten tämmönenkin tässä. Tätä ei kanssa näkynyt ennen. Nak. Eli tuo on nyt se kontaktori ääni, mikä tuolta kuuluu, kun tulee tähän autoon sitten virrat. No niin, nyt tää muistaa tuonkin. Eli nyt on baarit tuolla ja kellokin meni näköjään oikeaan aikaan. Katsotaanhan syttyykö noi valot tuonne kojetalon päällä. Nähä syttyy kans. Aika hienoa. Yes. Nyt se lukee vikakoodit. Edelleenkin on vanha ystävämme Charger OBC Memory Error tuolla. Siellä on näköjään näitä vanhoja. Sitten ruvetaan raakasti poistamaan vaan näitä vikakoodeja täältä. Clear. Ja tässähän nyt on semmoinen juttu, että täältä poistetaan raakasti vaan nämä kaikki vikakoodit, mitä löytyy. Sitten katkaistaan virrat ja katsotaan, mitä sieltä tulee takaisin. Nyt se lukee taas noin vikakoodit tuosta. Sarkeri siellä näyttäisi edelleenkin olevan. Mittarista ainakin on muuten näköjään hävinnyt se oranssi tuolta, mutta nyt EV tuosta otetaan. Ja ei täällä nyt näitä ihan hirveästi näköjään ole. Nyt ainakin lista on tyhjentynyt. Siellä on vanha ystävämme Charger Memory Error. Tähän on siis se laiteohjelmiston päivitys olemassa. Nyt katkaistaan virrat tästä. Nak. Kontaktorit siellä naksaa. Onpas hieno juttu, kun tuolla mittaristossa näkyy nyt jotain ihan järkevää tällä niin kuin virtojenkin katkaisun jälkeen. Mutta olisi tietysti ihan kiva, jos toimisi sitten toi ihan etähallintakin sillä kännykällä. Read TTC. Ja nyt jännitys tiivistyy. Onko siellä enää mitään jäljellä? Ai että, onpas komea lista nyt. Nyt voisi sanoa, että nyt ollaan nimittäin aika vahvasti jo sitten niin kuin tällä tavalla tässä tilanteessa, että peukun paikka. Siis yksi sulake, mistä tämä koko sirkus on niin kuin oikeasti ollut koko ajan niin kuin päällä. Hirveän määrä vikakoori. Tämmöinen tapaus. Valot toimi. Sitten kokeillaan vielä, että toimiiko nuo ajastusvalot tuolla kojetalon päällä. Joo, nyt toimii nääkin. Et nyt se vilkuttaa tuolla, että lataus on ajastettu. Ihan just niinku pitääkin. Nyt tästä ollut kyllä Markalle vähän joululahja sitten aikaisemmin. Aika hieno homma, kun tää auto nyt toimii. Siis ihan käsittämätön, että yksi sulake, siis missä tää oikein on? Täällä. Tää yksi sulake, niin siitä koko sirkus. Tämä on syyllinen ollut nyt tähän kaiken maailman säätämiseen tämän auton kanssa. Siis ihan käsittämätön juttu. Mut hei, edelleenkin tulee nyt tästä nyt semmonen juttu mieleen, että
onko nyt sitten kiireessä otettu noin ne mahdolliset taksilaitteet, mitkä tässä nyt onkaan ollut tässä autossa, niin onko kiireessä otettu pois ja sitä myöten palannattuu sulake. Semmosta. Mutta ei pääse, että nyt auto toimii ja sen puolesta niin kuin kaikki vaikuttaisi olevan kunnossa. Jes! Jee! Yeah. Hei, kaikki kunnossa. Hei, tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa pistää peukkua. Ja ei mitään, nähdään seuraavassa videossa. Morjes!